Millä tää sun kone sammu? Elikkä tässä tulee plusnavan suojus. Mallia kaunis. Hyvin siis kaunis. Konehuoneeseen. Miinus tehdään myöhemmin. Lähteekö se ajaa? Näköjään. Se on vähän väärin päin kyllä siinä. ei jaksa. Ei kyllä, nyt nukutaan. Hyi saakeli ampiaisesta. Leikataanko toi pois vai jätetään? Jätetään ihmeessä. Älä katso tänne. Mitä sä katso sinne? Aijaa, nyt kuvaa pääsee. Kukaan katso sua. Kato. Tässä tämmönen suojus nyt. Tää äskettä esiteltiin. Ensimmäinen kitti kerros. Itse asiassa kaksikin. Ja se tulee tänne. Täällä. Plussa. Ja se on niin tiukka. Timmi sovitus, että se menee näin. Tässä on joku mestari keksinyt. Noin. Se on. Tähän tulee löperön loko. Toi varmaan lähtee tosta vielä tommonen slice-siveks. Ehkä tuoltakin. Pintakin varmaan jää tämmöseksi. Juu, jää. Se on raju pinta. On raju. Siis se on niinku härski. Se on jo niinku härski vai korni. Sitten myöhemmin tehdään miinukselle sama juttu. Nyt on jännitteelliset pinnat suojattu. Nyt tulee meinaa 4 pistettä Emmassa lisää. 5. 5? No niin, täällä. Miltä se näyttää? Möntti. Verhoiltuna. Miinuspuoli on siellä vielä. Vähän työn alla. Ihan siisti tuli. Itse sanonkin. Tuosta noin. Pikkasen kun hulmuttaa, niin... Noin. Perkele, se on hänessä. No. Siinä on plusspuolen suojaus. Muodot on kuin... Jees. Mutta siihenpä se osa. Toi lähtee samaan tyyliin. Kitataan, hiotaan, perhoillaan. Bang.